Tschüss. Ja. Itkä nyt tee mitään tommosia paniikkiliikkeitä. Hei! Voi vittu, kuin hienoa! Herra Jumala! Kannatti! Ihanaa! Onneksi olkoon! Ihanaa! Nousit hengissä alas! Ihan huippua! No niin, ja kaikki te! Tulkaa tekin hyppään tänne. Tää hävittää sitten musikaalisen kaksintaistelun tai ihan miten vaan. Ihan mahtavaa. Sä suosittelet kaikille. Ihan todella. Räyskälää ja mun kyytiä. Todellakin. Hyvä. Mahtavat kyydit.